Hyvää iltaa. Tiedätkö, miten mulle kävi? Mä tässä mietin, että mä vähän kerron ADHDsta näin. Mutta sitten mulle tuli ihana puhelu. Mä sain paketin. Siis. Mä aukastan tämä ja mä näytän, mitä teillä siellä on. Kunhan mä löytäisin kun aseet, vehkeet, mitä onkaan. Vai saanko mä niin kuin näin? Saahan olla tuossa. Sää mitään tarvii. Tarviiko? Ei tarvii. Ei tarvii. Hyi vitsi. Hyi. Kauhee tuoksu. Ottakaa pikku hetki. Tämä. No niin, hyvät katsojat ja seuraajat. Näin täytyy laittaa noin. Oho. Noin. Noin. Nyt se on. Ja paketti, siellä on paketti. Tämä. No niin, jätän kuva. Paskaks kuva. No niin, täällä on Small Ringin tämä, mitä mä oikeasti tilasin. Tämä. Elikkä Kakevor GoPro Hero 2011 10.9 Black. Sitten on Kakekit World GoPro 2011-10.9, eli sama periaatteessa, mutta mä näytän tässä on niinku huomaatte, että tuossa on tuo alimmainen osa, se on irtainen, ja tässä ei oo. Ja mitä tää on nyt aukasta? Tuosta. Miksi minä laitan sen vielä tuosta? Taas vetää. Jaha. Noin. Nyt on tämmönen. Joo. Täällä on kuusio avain vissiinkin. Tuo sitten. Kumpi tämä oli? Sammakko siisti. Ei jumma. Kattokaa nyt, kun on kaunis. Täällä on paikka tuommoiselle. Sitten mikäs tuosta on? Joo, tästä aukeaa tämä. Tuosta aukes tuo. Ja tuon mä näytinkin. Otetaan tuosta. Upsis. Joo, tuo meni kiinni. Ja täällä on nämä. On tosi jämäkän oloinen. Tosi jämäkin, kun semmonen ajetta. Sitten tuosta patuu. Hetkinen. Voi perhana, kato, siistiä. Tuolla on tuommoinen, ja tässä on vaikka paikkoja, vaikka muillekaan, tuossa on niinku tuollainen kylmä kenkä, niinku tuossakin, ja niin siinä olikin, ja sitten avataan tuo toinen. Tää olkoon voima kanssani, tämä on joku tähtiirto. No niin, melkein niin reikä. No niin, nyt täällä on. Tämä on se. Taas kuusi ja kolo avain. Kattokaa nyt taas. Kuusi ja kolo avain. Ei, mikä lukko? Täällä on tunne varalukko. Okei. Okay. Varalukkin paikka. No niin, sinne meni. Tuolla on tuommoinen. Joo, hetkiä. Tuo on muovinen. Ihan muovinen. Ei saakeli. Tekiköhän tämä nyt? No se on vaankin varaa, jos tuo menee rikki, mutta hyvin epäin, että ei mene. Mutta kato, tämä on se juttu, miksi mä tämän toisenkin ostin, koska oli alennuksia myös. Mutta
tuolta. Hetkinen, mitenhän tää toimii? Mitä toimii? Katsotaanpas. Täällä on tämmönen kohta. Mitenhän tää oikein menee tähän? Ei ole perikoisia. Ei vissi oikein väkisten. Siinä se on. Niinkö? Onko näin? Kato! Siinä se on. Mutta se on harmi vaan, että tätähän periaatteessa saa tähän, tätä näin. Ei saa tähän. Ei valmiina. Mutta jos se on oikein tarkka, niinku tuollainen ovella ja tämmönen niinku kekseliäs tähän, tämän voi saada tähän. Ja kyllä mä saan sen. Varmasti saan, ihan varmasti. Kyllä varmasti saan. Mutta nyt pitää noita kokeilla. Ei! Nyt! Niin tuu kato! On magneetti! Siistiä! Aivan sikaa siistiä. Sikaa siistiä! Joo, tuo on, joo, tuo on magneetti, okei. Tuohon voi vaikka ottaa tuohon vaikka, jos haluaa käsihinan tai jotain esimerkiksi. Joo, tää on tosi asiallinen. Nyt pitää kokeilla ja kokeilla miten istuu ja vähän muokata ja sun muuta. Mutta tämmönen oli tuota paketti ja mä tosiaan kyllä kauan odotin tätä ja heti niinku kirkkaalta taivalta tuli tämä näin ja mä sain nämä. Ja on tosiaankin kaivannut nyt, että, mutta nyt kun mullahan kato hajosi se mediamoduuli, sen mediamoduulin se tuota se, mikäs on se mikrofonin liitin sisältä, niin mun tietysti ottaa tämä se mikrofonimoduuli eri pienempi, mutta mikä maksaa melkein yhtä paljon kuin me, niin mä otin tämmöisen, niin sitten kun mulla on tuo pelkästään tuo kamera, niin mä saan tämmöisen laitettua sinne, niin ne on oikein hyvä. Mutta tämä oli tämmöinen video ja kiitos kun katsoit ja katsokaa mun aikaisempiakin videoita ja olkaa taas kuulolla. Mä teen näitä videoita kunhan keksin ja oivallan näitä uusia videoaiheita. Mutta kiitos kun katsoit. Ollaan kuulolla. Moi!